Stall Biskop on ensimmäinen hevosten terveyteen ja hyvinvointiin tarkoitettu suomalainen kuntoutuskeskus. Palveluvalikoimamme on laaja. Jokaiselle hevoselle suunnitellaan oma, kokonaisvaltainen hoito ja kuntoutus. Vesikävelymatolla hevosen toipilasaika lyhenee, sillä valmentaminen voidaan aloittaa normaalia aikaisemmin. Veden syvyyttä säätelemällä saadaan painon vaikutusta vähenemään jopa 60%. Kuntoutus on aina kontrolloitua ja koko hevosen lihaksista tulee käyttöön, vahvistaen näin kaikkia tärkeitä lihaksia. Porekylvyllä on terveysvaikutuksia yleisimpiin alaraajavammoihin. Kävelymattoa voidaan käyttää valmennuksessa, kilpailuun valmentautumisessa ja kuntoutuksessa. Solarium puolestaan lisää pintaverenkiertoa ja parantaa aineen vaihduntaa. Kun haluat parantaa hevosesi hyvinvointia hyvin tuloksin, ota yhteyttä Stall Biskopiin.